Hyvät katsojat, tervetuloa seuraamaan Jukolan viestin koostelähetystä. No niin, viime vuonna siis kisan voitti IFK Södertälje, joka ankkuriosuudella Melker Karlssonin suunnistuksella pystyi lyömään Angelniemen ankkurin joukkueen, joka myös tänä vuonna on eräs suomalaisia suursuosikkeja. Viime vuoden kolmannen oli Norjan teknillinen korkeakoulu, siis NTHI, Stora Tuuna, joka oli tänään naisten viestissä. Myöskin kärkipäässä oli 4. eilen, 4. viime vuonna tietenkin, ja sitten 5. oli vuosi sitten Ockelbo UK. Espoon suunta ja Kokkolan suunnistajat olivat vuosi sitten yllättäjät 6. ja 7. 10 joukkoon mahtuivat vielä äsken Kukkosen mainitsema tämän illan ja yön kova suosikki IF Femman, vaasalainen tai mustasaarelainen seura, ja 9. oli vuosi sitten Sundsvalls UK. Ja 10. ruotsalainen sekin UK Tyr. Tässä siis viime vuoden parhaat, ja hyvin pitkälti juuri näistä samoista löytyvät suosikit tänäänkin. Ilta pimenee, hämärtyy, kello on tuokion kuluttua niissä lukemissa, kun IT Canunan pamaus tai oikeastaan jysähdys tuolta kuuluu, ja sitten kyllä kangas pöllyää, kun yli 1100 veljestä paiskautuu metsän siimekseen. Tässä lähtösuoralla on mäntyjä, varsin kapea tuo lähtökiihdytysalue. Mielenkiintoista nähdä, miten siitä mukavasti selvitään. Tässä ensimmäisellä osuudellahan on piikkarikielto, niin että ainakaan piikkarien piikkien kautta ei mitään vahinkoja pääse syntymään. Toivottavasti kaikki katsovat eteensä niin, että kukaan ei juokse päin puuta tuossa hämärässä, ja kun kaverikin siinä edessä saattaa vähän etumatkaa. Ja sieltä tuli IT Canunan sarja, ja näin ovat pojat lähteneet liikkeelle, ja niin kuin nähdään, siinä onkin pujottelemista ja yritetään hakea ajolinjoja niin kuin formula-ajoissa ikään. Nopeimmat vievät parhaat paikat, ja sitten myöhemmin tulevat joutuvat jo sankan pölypilven peittoon. Ja ehkä 5., ehkä vähemmänkin kuin 5. käyttää jo otsalampun valoa tässä vaiheessa, lähinnä tietenkin kartan lukuun. Ja valojen määrä ehkä lisääntyy sitä myöten, kun tuonne hännille tullaan, koska siellä saattaa olla ja onkin todennäköisesti vähän vanhempia suunnistajia, joiden näkökin on tietenkin jo vähän heikompi. Mutta näköä heikentää myös, niin kuin kaikki huomaavat, että pöly on se tekijä, joka ainakin tässä alkuvaiheessa vaatii valaistusta hälventyäkseen ja antaakseen näölle vähän tilaa. Pian sitten veljekset tulevat tuohon samaan Lammen ja Jyrkänteen väliseen kapeikkoon, josta venlat jo maastoon puikahtivat. Ja tässä näkyy idyllinen suomalaisilta, joka nyt sitten saa Jukolan veljet seurakseen. Yli 1100 veljestä on lähtenyt 12 kilometrin taipaleelle, ja sieltä ensimmäiset tulevat. Ja kukapa siellä on kärjessä. Aivan oli niin kuin olisi Kalevan Rastin puvun värit olleet, mutta enpä tuota mene takaamaan. Joka tapauksessa Kalevan Rastillahan on, Kalevan Rastin pojilla tässä jo hyvää tsemppiä ja fiilinkiä tähän Jukolan viestiin syystä, että seuran naiset ehtivät jo iltapäivällä Venlojen viestin voittaa. Ja tämä kapeikko nielee ihan mukavasti tämän veljesjoukon, joka lähestyy hiljaa tätä K-pistettä, tuolla vaalea lappu kuvan vasemmassa kulmassa. Sieltä alkaa varsinainen suunnistus, ja niin ovat veljekset painumassa kohti rasteja. Tästä meidän onkin hyvä siirtää puheenvuoro kilpailun ja Jukolan viestin ratamestarille Jorma Sipilälle, joka kertoo, millaisia juonia hän on punonut veljesten pään menoksi ensi yöksi. Ratamestari Jorma Sipilä, minkälaista kilpailua sinä odotat? No, kilpailu on kova ilman muuta. 7 miestä joukkueessa ja monella niin maajoukkueen miehiä 4 viimeistä. Eli todella tiukka tasainen kilpailu on varmaan tulossa. Oletko sitten suunnitellut myöskin radan tätä silmällä pitäen, että kovia miehiä on maastossa? No, ilman muuta radat on tehty niin, että viimeisille miehille, jotka ovat näitä huippusuunnistajia, niin heille on haastetta. Mutta toisaalta sitten taas maastorikkonaisuus antaa kuntosuunnistajillekin hyvät mahdollisuudet löytää ja onnistua. Uskotko, että ratkaisut tapahtuvat jo näin yön pimeydessä, vai meneekö se tuonne aamupuolelle? No, kyllä se aika ihme on, jos ratkaisu tapahtuu jo yöllä, eli jos joku karkaa. Kyllä se yleensä menee tuonne aamun osuuksille. Suosiko tämä jotain tietyn tyyppistä suunnistajaa?
No ei voi sanoa näin. Eli se mitä Venloiltakin kuultiin kommentteja, niin kyllä maasto on niin tasapuolinen, että ei mikään tyyppi voi tuntea oloaan sen kotoisammista kuin toinen. Ja nyt kuvamme on siirtynyt maastoon ja vähitellen alkaa ilmeisesti suunnistajien jono lähestyä tätä paikkaa, jossa olemme. Niin kuin näette, harvaa männikkömetsää, siellä silloin tällöin sopivia kiviä. Kiviähän tässä maastossa on kovastikin paljon ja näin me nyt sitten etsimme niitä parhaalla mahdollisella tavalla ja ennen kaikkea kivien lomasta etsimme kohta niitä kiiltomatoja, joita tuolta maastosta on hetken päästä tulossa. Yksinäistä koiran haukuntaa kuuluu sieltä täältä ja kuva seuraa hyvin tarkkana sitä silmänräpäystä, jolloin ensimmäinen suunnistaja ilmestyy näkyviin. Tämä maastohan on todella kuin luojan suurta temppeliä. Täällä on hiljaista, rauhallista, on oikein miellyttävää suomalaista maisemaa ja hetken päästä me odotamme sitten saavamme maiseman keskelle myös suunnistajia. Ensimmäiset valot siellä välähtelevät ja tämä on sellainen rastipiste, jonne voidaan tulla vähän eri suunnista, mutta nyt näyttää siltä, että tuolla suunnistajat ovat valinneet suurin piirtein tasaisesti reittiä kahta eri puolta ja hetken päästä varmasti saamme ensimmäiset suunnistajat myös rastipisteelle ja oikealta puolelta ainakin muutama suunnistaja lähestyy ja nyt tämä suunnistaja on todella lähellä tätä rastipistettä. Ensimmäisenä tulee 404 eli Pielaveden Sampo on siinä tulossa ja Pielaveden Sampo tulee ja leimaa, se menee kuin tuli ja leimaus. Ja siinä saman tien lähtee sitten jatkamaan matkaa. Ja sitten tuo todellinen kiiltomato-idylli alkaa. Juha Hartikainen oli tässä vaiheessa vienyt joukkueensa viestiä kaikkein vauhdikkaimmin. Ja niin kuin näette, suunnistajia tulee edestä ja takaa. Mutta meidän onneksemme suurin piirtein kaikki suunnistajat tulevat juuri sieltä suunnasta, mistä pitääkin. Siinä vilahti myös IFK Södertälje, viimevuotinen voittaja. Ja sitten noita numeroitahan on tietysti täysin mahdoton tässä nähdä. Ehkäpä hyvät katsojat voitte silloin tällöin poimia kuitenkin jonkun tutun suunnistajan, jos numero sattuu kovinkin tarkasti silmään. Ja tuossa mainitsin, että tänne voidaan tulla eri kautta ja eri kautta siellä suunnistajat ottavat hyvin varovasti toistaiseksi. Kukaan siellä ei nyt aivan hirvittävää rynnistystä tee ja siellä muutama numero silloin tällöin vilahtelee. Ja 216 Asikkalan Raikas oli siinä edelleen hyvin mukana ja sitten suomalaisjoukkueita oli tietysti paljon lisääkin, mutta myöskin siellä Norjan NTHI meni tuossa ihan kärkiryhmässä ja NTH:n viestiä vie suomalaisniminen Ari Heinola. No niin, yön hämäryys, se on nyt vallitseva, kun ensimmäiset suunnistajat ovat tulossa Jukolan viestin ensimmäiseltä osuudelta ja siinä on 2 lamppua irronnut hiukan muusta letkasta, joka tulee sitten tuokiota myöhemmin. Ja varmuudella lähestymismies tietää kertoa, että numero 1 eli IFK Södertälje on siinä 2 miehen kärkiryhmässä. Mutta kuka on tuo toinen, pian se nähdään. Joka tapauksessa veljekset ovat viipyneet nyt ensimmäisellä osuudella muutamia minuutteja yli sen arvioidun ihanneajan, jonka ratamesteri on meille kertonut. Mutta 5 siitä. Joka tapauksessa ensimmäinen osuus alkaa olla onnellisesti takana ja Jukolan jännittävät hetket käsissä. Kuivuus on maastossa vallitseva ilmiö tänä yönä. Se on myöskin täällä kilpailukeskusalueella sellainen, että paikat pölisevät ja se näkyy myöskin varmasti hyvin kuvissa. Vuorokausi on vaihtunut, lämpötila on siitä huolimatta 20 asteen paikkeilla, kun ensimmäiset suunnistajat ovat todellakin tässä tulossa ja IFK Södertälje on johdossa. Ratamestarin arvioimme ihanneaika oli 1.11, mutta niin kuin nähdään, muutamalla minuutilla tuo ylittyy. Ja taisi olla tämä jälkimmäinen nyt 1. Ja kärjessä tulee numero 433 ja siinä on Timo Karppinen. Hän suunnistaa Lahden työväen hiihtäjien väreissä ja Timo Karppinen on meidän maajoukkueen miehiämme, eikä suinkaan ensimmäistä kertaa tule Jukolan avauksesta kärjessä. Aikaisemminkin hän on tämän tempun tehnyt ja se ei tietysti Timpalta ole mikään merkillinen temppu, maajoukkuetason mies ja siinä hän tulee kärjessä, mutta vaarallinen. Södertälje on sitten siinä heti, onko tuossa perässä 433 joka tapauksessa Timo Karppinen.
Ja aikaa kuluu 1.14.40. Ja numero 1, IFK Södertälje Lennart Olsson on aloittanut viime vuoden voittajajoukkueen viestin todella komeasti. Reiska Kukkonen, mitä sanot Södertäljen aloituksesta? Mun mielestä Södertälje on ollut tosi hieno aloitus, mutta kaikista eniten mä nostan hattua Timo Karppisen suoritukselle, koska Timolla on viime viikolla todettu selvä maitoallergia ja se on haitannut hänen suorituksiaan tässä oikeastaan viimeisen vuoden aikana, viimeisen 2 vuoden aikana. Numero 65 oli siinä seuraavana ja sitten 306, 65 on Stord-niminen joukkue Norjasta ja sitten oli 365, kun tämä oli tämä seuraava. No, se nähdään 306 Skogs Luffarnas ja sitten numero 40 ja sehän on Södertäljen kakkosjoukkue. 1149 ja Kalevan Rasti oli siinä numero 44, se oli Kalevan Rastin kakkosjoukkue, mutta tässä IFK Södertäljen ykkösjoukkue ja Lennart Olsson, joka siis toi viime vuoden voittajan nyt toisena vaihtoon ja Södertäljen viestiä jatkaa Thomas Andersson. Jukolan viestin ensimmäisessä vaihdossa tilanne oli kärjen osalta seuraava. Kärjessä Lahden Työväen Hiihtäjät, toisena IFK Södertälje, kolmantena norjalainen Stord, neljäntenä Skogs Luffarnas, viidentenä IFK Göteborg, kuudentena IK Haakaspoikarna, seitsemäntenä IFK Södertäljen kakkosjoukkue, kahdeksantena Sandefjord Norjasta, yhdeksäntenä Kalevan Rastin kakkonen ja kymmenentenä Lounais-Hämeen Rasti Forssan seudulta. Erot, kuten huomataan, vain sekuntien luokkaa. No niin, Jukolan viestin toinen osuus lähestyy vaihtoa ja yön sydän on pimeimmillään, jos kohta aamun kajo on jo pikkuhiljaa käsillä. Toisen osuuden kärki lähestyy ja numero 25 Halden norjalaisjoukkue on siirtynyt kärkeen. Kaiken kaikkiaan osuudella on tapahtunut vahdin vaihtoa. Muun muassa Angelniemi ja Rajamäki ovat ajaneet tiukasti tuota etumatkaa umpeen, jonka ne menettivät ensimmäisellä osuudella. Nähtäväksi jää, kuinka paljon nämä suomalaissuosikit ovat sitten vaihdossa perässä. Mutta nämä yksinäiset valot kertovat kärjen saapumisesta viimeisille 100 metreille. Tieto kertoo, että numero 25, tosiaan Haldenin joukkue olisi kärjessä. 12 johtaa. Nyt uusi tieto kertoisi, että numero 12 eli Parainen olisi kärjessä, mutta kuinka on? Kyllä näyttäisi siltä. Numero 12 Paraisten joukkue eli Ari Ääri on nostanut joukkueensa upeasti kilpailun keulaan ja Ääri oli tuossa ensimmäisessä vaihdossa. Katsotaanpa tilannetta. Aika paljon perässä. Siinä oli 4 minuutin ero tuonne keulaan ja silloin Parainen oli 35. Mutta nyt Pargas IF ja Ari Ääri tässä selkeässä johdossa loppuviitoituksella. Kaikkiaan tämä osuus on sujunut, sanoisinko, nopeammin kuin ensimmäinen osuus, ainakin ihanne-aikoihin nähden. Ääri on tullut sen kutakuinkin tuossa ratamestari arvioimassa ihanne-ajassa. Parainen siis kärjessä ja sitten seuraava joukkue numero 25 ja se on Halden Ski Club, norjalaisjoukkue Oslon lähettyviltä ja sitten numero 40 ja siinähän tulee IFK Södertälje, mutta kakkosjoukkue, viimevuotisen voittajaseura kakkosjoukkue perässä numero 35, se on 4. tuleva ryhmä ja siinä on IFK Göteborg. Sitten kakkonen ja Angelniemi, Tero Heikkilä on tehnyt rajun nousun 7 minuutin taka-ajosta. Hän on nostanut joukkueensa 5. ja keulan tuntumaan niin kuin nähdään vain puolisen minuuttia kärjestä, eli Angelniemi on nyt pelissä tiukasti mukana. Mutta tässä Ari Ääri ja tuolla otsalampun pinikkeiden alla Ari Äärille tuttu repaleinen pyöräilylakki nurinpäin käännettynä. Se on Ari Äärin tavaramerkki ja tänä yönä se on ollut kovaa valuuttaa. Jukolan viestin totuttuun tapaan tilanteet vaihtelevat ja niin nytkin. Toisen osuuden tilanne on seuraava. Kärkeen nousi Pargas IF
suomalaisryhmä, jota on pidettävä eräänä suosikkijoukkueena, vai mitä Reino Kukkonen olet mieltä asiasta? Kyllä Parkasen porukka on erittäin kokenut viestiporukka ja nämä kokeneet kaverit, joita heillä on toisella ja kolmannella osuudella, niin vahvistavat heidän asemiaan niin loppukamppailun, jossa sitten on Sören Nyman. Kolmas osuus lähestyy metsän ratkaisupistettä. Ensimmäiset valot vilkkuvat jo siellä ja kohta näemme, mikä joukkue sieltä on tulossa. Tässä viestissähän vaihtelurajat ovat olleet todella suuria. Joukkueita on tullut toinen toisensa jälkeen ja aika merkillisiä ovat nämä vaihdokset olleet. Ja nyt me saamme pian ensimmäisen joukkueen näkyviin. Tulee rastille, sieltä tulee oikein vinhaa vauhtia. Ja 257, näin oli näkevinä sen, tämä olisi, ei voi olla, sen täytyy olla kakkososuuden. Nyt tulee tässä näitä 404 eli Pielaveden Sampo. Kankkunen on siinä tulossa ja sitten tulee monta muutakin saman tien. Ja vaikea nähdä näitä numeroita oikein tarkkaan, mutta on siinä ainakin numero 15. Siinä oli Rajamäen rykmentti, eli se on tietysti ihan lupaava asia. Rajamäkihän on ollut kärjen tuntumassa hyvin ja Jouni Mähönen 20 SM2 viime vuodelta pitää hyvin Rajamäkeä siinä pinnalla. Sitten on numero 13, joka on Ikaalisten nouseva voima. Ikaalinen nousussa kovasti. Risto Metsälä vie viestiä tällä osuudella. Ja sitten leimaajia käy kyllä aika runsaasti, mutta tänne ei nyt valitettavasti näe, ovatko kaikki kakkosen vai ykkösen. Sitten siellä menee Halden SK, tuo joukkue numero 25, joka tuossa vilahti meidän silmiemme edessä. Öysten Polo on siinä ollut viestinviejänä. Ja sitten saamme pikku varmistusta lisää, eli siellä on käynyt myös Ockelbo IF, sitten siellä on ollut Bekkelagets ja nyt näitä joukkueita NTHIin kakkosjoukkue. Sitten on ollut Nydalens, joukkue numero 16, Hakkarspoikkarna, sitten 6, Espoon suunta edelleen mukana, Sundsvalls UK, sitten on Leksands ja sitten siellä Ikaalisten nouseva voima jo tuli mainituksikin. UK Tyr oli numero 10 ja sitten Trollhättans SUK ja sitten löydetään vielä Parkas IF, joka ei ollut jäänyt yhtään tässä. Harri Koski, joka oli SM-pikamatkan 6. viime vuonna, on edelleen kärjen mukana tiukasti kulkemassa ja saman tien tulee sitten taas uusia joukkueita, tulee oikein reilusti ja nopeasti, mutta saattaa olla, että on vielä edellisen osuuden juoksijoita. Ja nyt onkin semmoinen pälvipaikka, eli tässä on nyt näitä juoksijoita, jotka ovat vielä taivaltamassa kakkososuutta ja kolmannen osuuden kärki joka tapauksessa on tässä vaiheessa mennyt ohitse. Kolmannessa vaihdossa tilanne kärjen osalta oli jälleen hiukan muuttunut. Johdossa Trollhättans SUK, ruotsalaisjoukkue, toisena Pielaveden Sampo, lähestulkoon tasoissa. Kolmantena Sundsvalls UK, neljäntenä Kouvolan Rasti ja viidentenä IK Hakkarspoikkarna. Neljäs osuus. Päivä alkaa hiljaa valjeta ja vähitellen odotamme tänne ensimmäisiä viestinviejiä. Ja tämä on aika osuuden alkupään rasti, mutta saattaa hyvinkin olla, että tällä lyhyellä osuudellakin tehdään ratkaisuja ja valoja näkyy siellä vilkkuvan, vaikka päivä on kuitenkin jo niin pitkälle ehtinyt, että me näemme tässä todella hyvin. Ja valo pysähtyi hetkeksi paikalleen, ilmeisesti tämä tulija, kuka sitten lieneekin, hakee oikeaa kohtaa tullakseen tänne. Hän saattaa kyllä ilmestyä vähän suunnasta jos toisestakin, joten ei ihme, että tässä vähän silloin tällöin joku on vähän hukassa, kadoksissa, mutta tärkeintähän on löytää rastilippu oikeaan aikaan. Ja nyt näyttää sieltä tulevan suunnistaja, tulee ottaa sellaisen reitin, jossa kulkeutuu vähän rastin yläpuolelle, mutta toisaalta rinnerastille on helpompi laskeutua niin, että tulee suoraan ja sieltä tulee ensimmäinen. Ja on Trollhättans ykkösenä tässä kohdassa ja sitten tulee toisena joukkue numero 9, joka on Sundsvallin Lars Pettersson. Ja sitten siinä on myöskin kolmas joukkue saman tien jo leimaamassa ja siinä meni, että vilahti. Ja tämä kolmas joukkue on mitä todennäköisemmin numero 16, Hakkarspoikkarna, Lennart Söderberg. Ja niin 3 ensimmäistä joukkuetta on mennyt. Ja nämä kaikki joukkueet ovat ruotsalaisia, joten nyt tässä alkaa suomalaisittain vähän huolettaa, missä ovat suomalaiset. Toivottavasti nyt seuraavat tulijat ovat sitten tuonne punavalkoiselle rastilipulle ehtiessään niitä joukkueita, joita me toivomme tähän kärkeen sijoittuviksi. Mutta
ruotsalaiskolmikko on päässyt yllättävän kauas eroon. Näette tuon tyypillisen kauniin maiseman. Luonnon rauhaa ei kovin paljon mikään riko, mutta nyt näyttää siltä, että jossakin hieman vilahtelee. Ja katsotaanpas nyt sitten, siinä pitäisi olla vähitellen suomalaisjoukkueita, mutta onko niin kovan kirin aloittanut sitten myöskin ruotsalaisjoukkueesta Södertälje, jonka viestiä vie suomalainen Mikael Boström, juniorien maailmanmestari. Häntä ainakin tiedämme aikaisempien tilanteiden perusteella odotella tähän. Sitten siellä on Pielavettä, Kouvola-Rastia ja niin edelleen. Ja nyt vilkahtelee valo. Ja samalla tavalla on valinnut reitin ylärinteen puolelta tämä suunnistaja. Alarinteen puolellakin kuuluu samalla hirveää rytinää. Ja sieltä tulee ykkönen. Näin on. Sieltä on IFK Södertäljen Mikael Boström, juniorien maailmanmestari tulossa. Mutta sitten tulee kyllä pari muutakin joukkuetta saman tien. Ajat 2 minuuttia kärjistettäminen numero 15. Siinä Rajamäen rykmentti. Ja Petri Harjamäki vie Rajamäen rykmentin viestiä. Ja nyt tulee sitten melkoinen ryysis tuossa, kun nämä joukkueet tuohon tulevat. Sitten siellä tulee myös Hangelniemen Mika Ruuhiala, joka on tässä kovasti tilanteessa mukana. Kouvola-Rastin Petri Ylönen siinä näytti vilahtavan maastoon. Ja samalla tulee joukkueita sitten jo enemmänkin. Ja nyt tuossa olin näkevinä, niin ainakin Pargas on siinä, tuntee asusteista, Roald von Schultz. Ja sitten tulee numero 40 siinä. Ja tämä 40 hän on IFK Södertäljen kakkosjoukkue. Jukolan 4. vaihdossa tilanne on kutkuttavan avoin kaikin puolin. Johtaja vaihtui jälleen viestissä. Kärkeen nousi ruotsalainen Sundsvalls UK, perässään toinen ruotsalainen Trollhättans ja sitten vielä kolmaskin ruotsalainen IFK Södertälje. 4. vaihtoi norjalainen Nydalens, sitten 5. paras suomalainen Rajamäen rykmentti, perässään heti 6. Angelniemi ja Kouvola. Erot kärkeen vähäisiä, Kouvola 1.41 kärjestä. Ja siinä on Markku Kaartinen, mies, joka on kotoisin Kankaanpäästä ja siellä suunnistuksen ensiaskeleensa ottanut. Nykyisin sitten jo useita vuosia edustanut Angelniemen Ankkuria, Pertunmaalla opettajana työskentelevä Markku Rilli Kaartinen, joka on karannut hiukan muilta ja nostanut Angelniemen siihen asemaan, josta on erittäin hyvä nyt sitten jatkaa. Ja nimenomaan siellä on jatkajana Mika Kuisma ja sitten Jarmo Reiman ankkurina. Ja niin kuin nähdään, ihan välittömässä tuntumassa eivät ole uhkaajat. Trollhättan ja Sundsvall siellä lienevät seuraavina tällä leimauspukilla ja sitten pian perään Södertälje ja Rajamäki. Mutta koko ajan aika kuluu ja se kuluu Angelniemen eduksi. Markku Kaartinen on jälleen kerran pystynyt loistavaan suoritukseen Jukolan viestissä. Mies on nimenomaan viestisuunnista ja hän ei ole pyrkinytkään erityiseen henkilökohtaiseen menestykseen. Ja tässä sitten leimaa numero 23, Trollhättanin mies, ja siellä oli Peter Cederberg. Ja tässä nähdään Angelniemen numero 2, Markku Kaartinen, ja siinä häntä kirittää oman seuran kakkosjoukkue, joka on jäänyt kierroksen, ja ilmeisesti siellä jotain hämminkiä miehellä. Joka tapauksessa Markku Kaartinen vetää tuttuun tapansa vauhdikkaasti ja kaikkeensa peliin pistäen. Angelniemen ankkuri on noussut alkuvaikeuksien kautta nyt kärkeen, ja siinä on sitten numero 9, se on Sundsvallin joukkueen Jan Nordin. Anneeksi ei ollutkaan kuin Lennart Haglund. Hän lähettää Jan Nordinin seuraavalle osuudella, ja siinä Heikki Peltola, keltamustaa, ja Petri Forsman, suomalaissuunnistaja, joka niin monetta kertaa jälleen Södertäljen väreissä on vakuuttavasti vienyt viestiä. Ja pian nähdään tässä kuvassa toisena oleva numero 23, mutta siirretäänpä kuvaa tänne ja Markku Kaartiseen, joka on tuossa tuokiossa vaihdossa, ja Mika Kuisma, joka on jalkavaivojensa takia koko kevään ollut sivussa kamppailuista, on valmiina 6. osuudelle. Tässä Trollhättan, joka on pyristellyt tiukasti tässä kärkikamppailussa. Peter Cederberg tuo siinä hyvinkin reippaan näköisesti viestiä, eikä ole millänsäkään osuuden rasituksista.
mutta joko Angelniemi on ehtinyt vaihtaa ilmeisesti. Tämä on Angelniemen kakkosjoukkue numero 21, joka on, kuten nähdään, jalkavaivainen joukkue ja joutunut antamaan pelissä kesken. Mutta siinä tulee sitten numero 23 jo äsken kuviin ehtinyt Trollhättan. Tässä numero 15 Heikki Peltola ja sitten Petri Forsman, joka ohittaa tässä Sundsvallin miehen. Mutta siellä kärki on ehtinyt jo vaihtaa. Ja toisena tulee tässä alun toista minuuttia on eroa repinyt Kaartinen Trollhättaniin. Ja Peltola on nostanut Rajamäen kolmanneksi. Ja sitten Petri Forsmanin joutuisa askel siellä perässä. Sinivalkoinen asu, Söderteljen värit. Petri Forsman, joka on vaihtamassa jälleen suomalaisseuraa, muuttamassa kotikonnuille, on pyrkimässä pari aikaa urheiluopistoon. Toivottavasti hän sinne pääsee ja saman tien kotimaahan ja kotimaisiin seuroihin. Siinä Petri Forsman vauhdikkaana ja Sundsvallin on annettava periksi. Numero 9 tulee vaihtoon 5. Näin on terävin kärki vaihdossa ja kerrotaanpa vielä tuo kärjen tilanne. Siis Markku Kaartinen ja Angelniemi kärjessä, Mika Kuisma jatkaa viestiä. Toisena Trollhättan Peter Cederberg toi, Ingvar Åkersson jatkaa. Kolmantena oli Rajamäen rykmentti, Heikki Peltola toi viestiä, Kai Roine lähti viemään sitä eteenpäin ja sitten oli IFK Södertälje, Petri Forsman toi viestiä, Melker Karlsson viimevuotisen voittajajoukkueen ankkuri lähti 6. osuudelle ja sitten numero 9 Sundsvall Jan Nordin, ei vaan Lennart Haglund toi ja Jan Nordin lähti viemään viestiä. Tässä Heikki Peltola ja Kai Roine siellä rauhallisen näköisenä valmiina taka-ajoon tässä tiukassa kisassa. Myöskin seuraavat joukkueet ovat siinä jo lähestymässä. Numero 16 Hakaspojkarna, tämä husqvarnalainen joukkue Ruotsista siellä viestiä tuo. Mats Granstedt, hän lähettää liikkeelle Lars Nordgrenin ja joukkue on tässä nyt sitten 2:46 kärjen perässä ja 6. sija Hakaspojkarnalle. Ja sitten jo Kouvolan Rasti numero 51 siinä 7. ja siellä hän viestiä kuljettaa Urpo Särkkä ja hän lähettää veli Kovasen liikkeelle. Kouvola erittäin hyvin pelissä edelleen mukana. Siellä Kouvolan mies näkyy tuossa keltaisen teltan paikkeella keskimmäistä kaistaa juoksevana vauhdikkaana. Eroa kuitenkin on repsahtanut sitten alkukilometrien pari minuuttia lisää. Joka tapauksessa Kouvola on erittäin hyvin pelissä mukana ja kaikkiaankin suomalaisjoukkueet ovat tässä usean joukkueen voimalla kammoittelemassa ruotsalaisten kanssa ja minkäänlaista repeämistä puoleen taikka toiseen ei ole tapahtunut, vaan Jukolan viesti jatkuu 6. osuudella juuri niin jännittävänä kuin on osattu odottaa. 5. vaihdossa on jälleen uusi johtajajoukkue. Se on Angelniemen ankkuri. Markku Kaartinen toi ryhmän ensimmäisenä vaihtoon. Ja Angelniemen vaihtoaika tässä vaiheessa 5 tuntia 41 minuuttia ja 7 sekuntia. Trollhättans SUK minuuttia 4 sekuntia perässä ja 3. Rajamäen rykmentti hyvissä hyökkäysasemissa minuutti ja 31 sekuntia edellisestä, kärjestä. Ja siellä on sitten suomalaisjoukkueesta Kouvolan Rasti hyvässä tuntumassa 7. OK 77 Kauniaisista jatkaa edelleen tasaisesti ja laadukkaasti. Vaarallinen NTHI tulee 10. mutta eroa kärkeen on jo lähes 7 minuuttia. Ja sitten 11 eteenpäin löytyy muutamia suomalaisryhmiä. Ikaalisten Nouseva Voima, sekin mukavissa asemissa, kuin myöskin Espoon Suunta ja Pargas IF, mutta eroa on kurottavaksi reippaanlaisesti 7,5 minuuttia. Jukolan viestin ratkaisuhetket ovat käsillä. 6. ja viimeinen vaihto on edessä ja tähän kuvaan odottelemme millä hetkellä hyvänsä kisaa johtavaa
Söderteliä ja siellä Söderteli on jo loppuviitoitukselle ehtinyt. Melker Karlsson on suunnistanut jälleen upeasti ja tällä osuudella on tapahtunut paljon, aivan kuten viime vuoden ankkuriosuudella. Melker Karlsson ja Angelniemen ankkurin Mika Kuisma ovat vuoron perään johtaneet kilpailua, mutta viimeisillä kilometreillä, viimeisillä rastiväleillä Melker Karlsson on ottanut johtopaikan ja juoksee siinä jälleen komealla askeleellaan ja vie sinivalkoisia Södertelen värejä johdossa. Karlsson lähettää ankkuriksi Mikael Velinin, miehen, joka taannoin juuri pari viikkoa sitten Pietarin maailmancupin kilpailussa oli toisena. Viime vuonna Velin oli tällä 6. osuudella. Karlsson ja Velin ovat vaihtaneet tässä nyt paikkaa ja ratkaisu jää Velinin käsiin. Reino Kukkonen, sanoppa, onko Velinistä kisan ratkaisijaksi aivan kuten Karlssonista viime vuonna? Mä uskon, että Södertelin taktiikka on ollut tämä, että Velin pitää päästä yksinään rauhassa tekemään töitä ja nyt näyttää, että tähän tulee syntymään semmoinen parin minuutin kaula ja Velin tietää, että hänellä on rauha mennä. Mutta Velin on harvoin juossut tätä ankkuriosuutta ja se tietysti tuo omia pointteja tähän touhuun ja on ihmeellistä, jos Velin ei kestä. No niin, ja siinä numero 16. Ja se on sitten noussut toiseksi joukkueeksi Hakarspoikarna, sinikeltainen ruotsalaisväri Lars Nordgren, joka lähettää Johan Ivarssonin matkaan. Siis Hakarspoikarna noussut toiseksi. Missä on sitten Angelniemi, missä on Rajamäki, ilmeisesti ihan tuossa tuokiossa jo Hakarspoikarnan perässä. Tämä Hakarspoikarna ryhmä tulee Husqvarnasta Jönköpingin läheltä. Ja siinä Nordgren on nostanut joukkueen komeasti kakkoseksi, mutta pitkälti toista minuuttia tulee eroa Södertelieen, joka kuten sanottu lähti nyt liikkeelle Mikael Velinin suunnistamana ja Velin sai tuommoisen rauhallisen etumatkan, jos kohta varmasti paineitakin riittää. Mutta siellä tulee sitten Kai Roine, mutta samaan aikaan Mika Kuisma pyrkii siellä rinnalle, kuten juoksukilpailussa konsanaan. Molemmat ovat kovia juoksijoita. Siinä on siis Kai Roine numero 15 ja Mika Kuisma numero 2. Rajamäki ja Angelniemi, suomalaiset vaanijat ruotsalaisten kintereillä. Ja tässähän sitten lähtee kaksi kovaa ankkuria näiden miesten perään. Mika Kuisma lähettää peliin Jarmo Reimannin ja Kai Roineen lähettämänä pääsee Rajamäen ankkuriksi Reijo Mattinen. Molemmat Suomen maajoukkueen miehiä, mutta kovia ovat miehet edelläkin. Tästä syntyy huikea loppukamppailu. 5. tulee vaihtoon tässä numero 9, se on Sundsvall. Jan Nordin, joka lähettää todella kovan ankkurin myöskin Lars Holmqvistin, miehen, joka voitti maailmancupin kilpailun Vihdissä muutama viikko sitten. Tässä Angelniemi ja Rajamäki perää ja eroa kärkeen pari minuuttia. Mika Kuisma, joka lienee hiukan pummannut tuossa loppupäässä. Hän oli jo 40 sekuntia edellä Söderteliä tuolla osuuden loppupuoliskolla, mutta jossain on tullut pieni virhe ja Kuisma on joutunut hiukan antautumaan. No joka tapauksessa erittäin hyvissä asemissa suomalaiset pääsevät siellä ajamaan takaa ruotsalaisia ja sitten tuleekin jo numero 12 ja se on Pargas IF. Siellä suunnistaa Markku Virtala. Joukkue on 6. Sören Nymalm on lähdössä ankkuriksi. Nymalm, joka on myöskin maajoukkueen mies ja 3 vuoden takainen nuorten MM-kisojen hopeamitalimies. Markku Virtala on tehnyt hyvän juoksun paraisten paidassa ja Pargas IF lunastaa tässä niitä odotuksia, joita siihen asetettiinkin. Arvioitiin, että se on eräs parhaista suomalaisista. Mitä Reiska sanot paraisten esityksestä tähän mennessä? Parane on juossut kykyjensä mukaan ja ankkuri on asetettu semmoiseen paikkaan, että oikeastaan hän kamppailee vielä voitosta, eroa kärkeen 3 minuuttia. Niin, ero ei ole mikään hirvittävä. Sitten sieltä tullaan jo isoa kovaa numero 43, OK77, kauniaislainen joukkue. Ja suunnistajana on tällä hetkellä Mika Mannervesi, joka lähettää Jan Donnerin matkaan. Mika Mannervesi ja hänen perässään siinä heti sitten. Jaa, eipä olekaan, olikin toisessa karsinassa tämä keltahousuinen kaveri, mutta sitten tulee Kouvolan Rasti, veli Kovanen, joka lähettää
ankkuriksi Esa Nikkasen. Ja Reino Kukkonen, käsityksesi mukaan Nikkaselle sopii tämä maasto erittäin hyvin, oletko? Mä uskon, että Esa tulee tekemään erittäin kovan juoksun. Esalle sopii tämmöinen nopeavauhtinen maasto ja Esa on erittäin hyvässä kunnossa, joten voi onnitella tässä vaiheessa ratamestaria työskentelystä, että ankkuriosuus tulee huipentumaan. Tulee todella kova kamppailu. Niin, siinä nähdään, että Kouvola on runsaat 4,5 minuuttia kärjestä perässä. Ero ei ole mikään muodoton. Ankkuriosuuden pituus on hiukan alle 14 kilometriä. Sieltä tulee sitten Nikaalisten nouseva voima. Inno Ling tuo viestiä ja lähettää Nouskin ankkuriksi Vladimir Aleksejevin, miehen, joka on MM-kilpailussa silloin Neuvostoliiton edustajana tehnyt todella hyviä suorituksia. Ja Turun suunnistajien nuorukainen Tommi Tölkkö tuli siellä myöskin loistavasti jo kuviin. Ja tuo joukkuetta on tuossa 10. paikkeilla. Sitten on jo Södertäljen kakkosjoukkuekin kuvissa, mutta kärki on ehtinyt mennä jo runsaan 5 minuutin päähän. Kun Södertälje kakkonen sieltä todellakin tulee numero 40 rinnassaan. Södertälje ykkönen siis kuitenkin kärjessä. Ja tällä tavalla päästään pikkuhiljaa selvittämään tilannetta tuolla maasto-olosuhteissa. No niin, hetken kuluttua saamme tähän niin sanotusti virallisen tilanteen listauksen kautta ruutuihin. Sitä ennen kuitenkin huomaamme, että Jukolan väki on herännyt teltoistaan juuri siihen hetkeen, jossa tilanteet ratkaistaan. Kuvan ulkopuolta täytyy todeta, että jyväskyläläinen suunta 941 on noussut komeasti 14, 6,5 minuuttia kärjestä. Joukkue on noussut kaiken aikaa oltuaan ensimmäisen osuuden jälkeen 12 minuuttia kärjestä perässä. Ja sitten tässä on tämä lista, jonka mukaan lähdettiin ankkuriosuudelle. Kisaa johtaa IFK Södertälje, viimevuotinen voittaja. Toisena Iko Haakaspoikarna, kolmantena Angeliemen ankkuri, neljäntenä Rajamäen rykmentti ja viidentenä Trollhättans USUK. Pari minuuttia kärjen perässä. Viidennessä vaihdossa Angelniemen ankkurit oli kärjessä ja nyt sitten viimeiseen vaihtoon Mika Kuisman toi joukkueensa parhaana suomalaisena kolmantena. Mites suunnistus omalta osaltasi sujui? No tänään kyllä suunnistus pätki todella pahasti, varsinkin alussa ja sitten loppupuolella vielä tein tosiaan semmoisen pahan virheitä. Alussa yhteensä 3 minuuttia, loppupuolella 3 minuutin virheitä. Ja tänään niin omaan suoritukseen ei voi olla tyytyväinen, että sieltä olisi voinut olla todella paljon paremmin, mutta se nyt oli mitä oli, että sitä ei enää pysty korjaamaan. Ilmeisesti kuitenkin muillakin on ollut vaikeuksia, koska erot eivät ole kasvaneet kovin suuriksi. Joo, kyllä niin kuin oli todella yllätys, että sen viimeisen virheen jälkeen niin mä olin todella alamäinen, että kyllä nyt taas meni tää homma ihan pipariksi, että kyllä nyt tossa noin kun tuli maaliin, niin oli ihan yllättävää, että miten oli sitten tilanne olikin kuitenkin semmonen, että se on tosiaan, että varmaan tää on kuitenkin niin tärkeä viesti, että kyllä kaverilla siinä on paineita, että ne niin kuin aiheuttaa niitä virheitä, eikä se itse varsinaisesti maaston vaativuus, vaikka on kyllä kiva maasto täällä. Siellä on nyt sitten todella kivenkovat ankkurit matkassa ja sinä luotat teidän ankkuriinne Jarmo Reimaniin kuin vuoreen. Kyllä pitää luottaa, että jos ei kokemuksella näissä hommissa pärjää, niin sitten on ihme, että tietysti ei se varmaan se voitto ole, mutta kyllä kassuun luotan tosi vahvasti. Tässä näette kauniin eteläkymenlaaksolaisen maiseman, jossa on syvyyttä, on leveyttä ja merikin näkyy parhaimmillaan tälle korkealle kukkulalle, jonne odotellaan ankkureita suurin piirtein osuuden puolivälin paikkeille. Ja nyt käännämme katseemme kohti niitä seutuja, josta kohta odotamme ensimmäisten kilpailijoiden tänne putkahtavan. Aamu on todella sanoin kuvaamattoman kaunis. Luonto kylpee auringonpaisteessa. Koira haukkuu kylällä. Todella aitoa, kaunista suomalaista maalaismaisemaa.
äärettömän kova ja jännittävä kilpailu on menossa. Ankkurit matkalla ja se tietää aina tulista, sähinää sillä hetkellä kun jotain tapahtuu. Eli seuraava tapahtuma on meidän rastillemme tulo, leimaus siellä ja salamana poistuminen. Tuleeko ruotsalaisjoukkueita, tuleeko suomalaisjoukkueita? Mielenkiintoista nähdä. Ruotsalaiset ovat pitäneet kärkipaikkaa 2 joukkueen voimin viime aikoina. Ja nyt sitten odotellaan vain, että liittyykö seuraan suomalaisjoukkueesta joku, liittyykö Angelniemi, liittyykö Rajamäki, mahdollisesti Parainen ja kenties vielä joku muukin joukkue saattaa tässä leikissä olla tiukasti mukana. Norjalaiset ovat olleet yllättävän vaisuja, mutta mistäpä sitä tietää, mitä ankkureiden osuudella vielä tapahtuu, koska matka on pitkä, silloin on monenlaisia erilaisia mahdollisuuksia. Ja kameramme silmä tuijottaa nieluihin, joita on 2, jompikumpi varmasti kohta laukaisee suunnista jo näkyville, ja silloin me sitten oikein tarkkaan tiedämme, missä siinä vaiheessa mennään. Vielä eivät suunnistajat ole päässeet yllättämään sen paremmin meitä kuin itseäänkään. Olemme saaneet ennakkovaroituksesta tietää, että joukkosuunnistajia on lähestymässä. 3, 4, ehkä 5 suunnistajaa tulee varsin lähellä toisiaan ja ainakin olivat vähän aikaisemmin varsin lähekkäin, joten mitään tuskin vielä on ratkaistu, ellei sitten tällä välillä, joka kuitenkaan ei ole varmasti tämän kilpailun vaikeimpia. Ja nyt lähestyy suunnistaja, tulee oikein ravakasti ja suunnistaja on numerot 1 ja 16, eli siellä ovat Hakaspoikkarna, sitten siellä on Söderteli ja sitten tulee Rajamäki. Mattinen siinä leimaa nopeasti ja reilu 10 sekuntia vain näillä 3 kärkijoukkueella eroa. Tässä on mahdollisuuksia mihin vain. Mehän tiedämme, että Reijo Mattinen, Rajamäen ankkuri, on maastojuoksussakin kunnostautunut Suomen mestaruuskilpailuissa, MM-kisoissa viesti pronssia hankkinut 2stikin, mutta kovat ovat ankkurit myös Söderteliellä. Mikael Velin, joka maailmancupissa Pietarissa oli voittaja viimeksi, ja Hakaspoikkarnan ankkuri Johan Ivarsson Ruotsin maailmancupin osakilpailussa oli 3, Suomen osakilpailussa Vihdissä 7. Ja nyt ei oikeastaan olekaan muita kuin rajuja miehiä liikkeellä. Missä on Jarmo Kassu Reiman, Angelniemen ankkuri, 27-vuotias, todellinen viestimies, rajujuoksija. Mutta missä on? Kuva, kerro meille ja näytä pian toivottavasti. Angelniemi liittyy tähän voiton tavoittelijoiden joukkoon. Vielä ei kuitenkaan näy. Näette, että luonto on todella kaunis, lähes tyyntä. Nyt kuuluu vähän kauempaa ääniä, mutta se ei vielä merkitse sitä, että me saisimme jonkun kilpailijan tähän aivan välittömästi. Nyt kuuluu entistä lähempää yskäisyä. Nyt näkyy myös suunnista. Sieltä tulee Jarmo Reiman. Tulee. Löytää rastin. Leimaa. Ja saman tien siinä on myös numero 23, Trollhättansin ankkuri Björn Christiansson. Ja näin 5 ensimmäistä joukkuetta on mennyt ja aikaa on kulunut noin 2 minuuttia, hieman päälle 2 minuuttia, ei sen enempää, mutta vielä toivoisimme saavamme lisää tähän kärkikahinaan joukkueita. Toistan edelleen, että mikään ei vielä tässä vaiheessa ole missään nimessä ratkennut. Loppuvaiheessa on monta hankalaa, vaikeaa rastia, joiden ottamisessa tarvitaan taitoa. Sitä tarvitaan oikein rajusti ja kovasti. Lähinnä Suomen maailmancupin osakilpailun voittajaa Sundsvallin Lars Holmqvistia odotellaan. Ja sieltä tuleekin Holmqvist. Tulee vähän harhailevaan miehen katse. Mutta vaikka hän tulee aivan eri suunnasta kuin nuo muut, itse rastinotto sujuu todella kuin telkkä pönttöön. Ero kärkeen on 3 minuuttia.
noin pyöreästi. Vielä tämäkin joukkue pitää laskea ehdottomasti niihin joukkueisiin, jotka kärkipäähän voivat itsensä tunkea. Ja toivottavasti nyt tuolta suunnasta kauempaa ei kukaan ole lähtenyt kiertämään. Niin kuin näette, tässä on mahdottoman raju ja korkea jyrkänne, ja jos tuo joutuu kiipeämään, niin siinä kyllä ainakin kuluu aikaa ja energiaa menee rajusti hukkaan. Kello käy, ja se tietää sitä, että entistä kauemmas ovat jääneet taka-ajajat tästä kärkiryhmästä. Kärkiryhmässä erot eivät ole niin merkittäviä todella, etteikö mitä hyvänsä voisi vielä tapahtua. Jälleen kääntyy kameramme silmä etsimään niistä aukoista, joista voisi vielä odottaa seuraavien kilpailijoiden tulemista. Meitä on kameran silmän lisäksi täällä metsässä montakin silmäparia katsomassa, ja jälleen on yksi juoksija tulossa, ja on numero 12. Siellä eli Pargasin ankkuri. Siinä Sören Nymalm leimaa. Hän on juniorien viestimaailmanmestari, henkilökohtaisen kilpailun 3. Joten ei mikään ihme, että tämä punavalkoisissa liikkuva kilpailija menee aivan kärjen tuntumassa, ja lisää on tulossa jälleen. Nymalm oli reilu 4 minuuttia kärjestä. Ja sitten on tulossa IFK Södertäljen kakkosjoukkueen ankkuri. Södertälje on todella vahvasti mukana. 4 minuuttia 45 sekuntia on kulunut siitä, kun kärkikaksikko Södertälje Hakkaspoikar meni maastoon. Ja siellä vain näette menevän miehen selkää. Todella menevä mies, sillä hyvää tahtia on pitänyt tämänkin ruotsalaisjoukkueen mies mennessään. Joskus suunnistajan olo on yksinäistä, seuraajien olo on yksinäistä, ja nyt jälleen lähestyy sitten muutama suunnistaja tätä paikkaa. 43 siellä vilahtaa, 43 on UK71, Jan Donner joukkueen ankkuri, sitten tulee numero 51, ja siinä ensin ehtii kuitenkin leimaamaan, se on Kouvolan Rasti. Esa Nikkanen, tunnettu vauhtiveikko, on viemässä tässä oman joukkueensa viestiä, ja ero kärkeen oli noin 5,5 minuuttia. Olemme kuitenkin sen verran lähellä rastipistettä, että noita eroja pitää vähän pidätellä, nimittäin suunnistajienhan ei saa auttaa kertomalla paljonko on eroa seuraavaan, niin että suunnistaja tuon sanan kuulisimme, ja voimme tietysti yrittää palvella teitä, hyvät katsojat, että voitte nähdä ja kuulla myös tämän saman asian, minkä me tässä olemme paikan päällä toteamassa ja todistamassa. Ja jälleen tulee suunnistaja, tulee hapuilee hieman, mutta sitten löytänee ihan oikealle kohdalle. Tuossa vilahti nyt 31, joka on debut UK Ruotsista. Ja sitten numero 97 on Turun suunnistajat, joka on ilahduttavasti ollut kärkikamppailussa mukana ihan pitkän matkaa. Ja noin 6,5 minuuttia oli tämä nyt katoava ryhmä kärjestä. Ja siinä on kilpailua johtava numero 16 Hakkaspoikkarina, husqvarnalainen seura, ja Johan Ivarsson Ruotsin maajoukkueen vakiokalustoa tällä hetkellä, ja niin kuin kaikesta näkee, niin mies on kyllä niin terävässä iskussa, että jos hänen edelleen vielä mennään tämän viimeisen 600 metrin kuluessa, niin ihme se on. Mutta perässä on tulossa 12 sekuntin päästä, näin varoitustiedot kertovat. Siellä on tulossa Rajamäen rykmentti ja Reijo Mattinen, ja kaikki suomalaiset tietävät hyvin, että Reijo Mattinen on kyllä mies, jolla myöskin kulkee. Ja siinä Reka Mattinen, ja heti perässä Mikael Velin, Södertäljen joukkueen ankkuri. Näyttää siltä, että Velin siinä irvistelee jo pahan näköisesti, ja Mattinen on tuokion verran perässä Ivarssonista, joka johtaa kilpailua ja tulee juuri viimeiselle rastille. Siinä Hakkaspoikkarina, ottaako tämä ruotsalaisseura ensimmäisen voittonsa kautta aikojen, ja siinä mies tuulettaa jo sen näköisenä, että minun edelleni ei kyllä enää mennä.
Hänellä on varaa hymyillä ja naureskella. Kyllä tuo mies kyllä ei koe enää voittajaansa tällä viitoituksella. Meno on kyllä sen näköistä. Haakkarspoikkarina tulee voittamaan tämän Jukolan viestille, ellei nyt ihan ihmeitä satu. Haakkarspoikkarina on suunnistanut tänä yönä järjestyksessä Andreas Rangert, Bo Granstedt, Freefold Eskilsson, Lennart Söderberg, Mats Granstedt, Lars Nugren ja Johan Ivarsson, joka tässä tuulettaa, hymyilee koko hammasrivillään. Ja Haakkarspoikarinan joukkue, jonka juuri nimeltä mainitsin, on siinä vastaanottamassa sankariaan. Ja näin ruotsalaiset jälleen kerran nappaavat aivan suomalaisten nenän edestä viestin voiton, mutta sen nyt sitten mielellään suo nimenomaan tälle uudelle voittajajoukkueelle Haakkarspoikkarinalle, jonka mestariankkuri ratkaisi pelin jossakin tuossa lähellä. Mutta Reijo Mattinen on myös iloinen, samoin on Rajamäen Rykmentin joukkue, joka on tänään yönä suunnistanut järjestyksessä Marko Väisänen, Ari Enroth, Jouni Mähönen, Petri Harjamäki, Heikki Peltola, Kai Roine ja Reijo Mattinen numero 15 rinnassaan. Siinä Rajamäen Rykmentin joukkue, joka on tehnyt sen, mitä siltä odotettiinkin. Ja sitten jo lievästi antautunut Södertelien ankkuri Mikael Velin, numero 1 rinnassaan viime vuoden voittaja, suunnisti tänään järjestyksessä Lennart Olsson, Thomas Andersson, Kari Enkel, Mikael Boström, Petri Forsman, Melker Karlsson ja Mikael Velin. 3 joukkuetta siis maalissa, Haakkarspoikkarina, Rajamäen Rykmentti ja IFK Södertälje. No niin, otamme vielä tässä 3 seuraavaa joukkuetta maaliin. 3 rypäle. Tällainen toinen kolmikko on lähestymässä viimeistä rastia ja yhtä lailla tässä käydään kovaa kamppailua näistä seuraavista sijoista. Mitalit ovat ratkenneet, mutta siinä numero 9, se on Sundsvallin joukkue, Lars Holmqvist, ruotsalainen maajoukkue suunnistaja. Mutta ihan kannoilla on siinä Angelniemi. Kumpi ottaa 4. sijan? Sundsvall vai Angelniemi? Kyllä Jarmo Reiman taitaa olla niin paljon perässä, että ei tuo takaa jo enää onnistu. Otetaan kuitenkin Sundsvallin joukkue tässä. Numero 9, Thomas Rex, Lars Nordin, Ulrik Olsson, Lars Pettersson, Lennart Haglund, Jan Nordin ja Lars Holmqvist. Ja siellä tulee Kassu Reiman kyllä semmoista vauhtia, että siinä Sundsvallin mies ihmettelee, että kuinka tässä käy. Angelniemen ankkuri Jarmo Reiman ajaa tiiviisti takaa, mutta ei taida onnistua. Ei taida aivan onnistua. Kyllä nyt Kassu taitaa jo antautua. Joka tapauksessa upea suoritus jälleen Angelniemen ankkurilta. Angelniemi suunnisti tänään järjestyksessä Petteri Kähäri, Tero Heikkilä, Ari Kattainen, Mika Ruuhiala, Markku Kaartinen, Mika Kuisma ja Jarmo Reiman. 4. ja 5. sija ovat ratkenneet ja sitten saadaan numero 23kin maaliin. Tässä näin Trollhättans SUK. Siinä joukkueessa, joka tulee 6. suunnistivat tänään Björn Stenberg, Mats Christiansson, Karsten Jörgensen, Per Olsson, Peter Sederberg, Ingvar Åkersson ja Björn Christiansson, joka juuri maalissa runsaat 4,5 minuuttia kärjelle hävinneenä. Rajamäen ankkuri Reijo Mattinen. Nyt on sitten hommat tehty ja mieli on varmasti hyvä, kun tuo 2. sija tuli, mutta ymmärsinkö oikein, että jossain vaiheessa luulit vielä, että olette voittaneet viesti? Joo, mulle selvisi, että oltiinkin Jukolan viestissä 2, niin 10 metrin maalin jälkeen. Koska Johan Ivarsson lähti karkuun sikäli, että hänellä oli tuossa lopussa eri hajonta ja se oli aavistuksen nopeampi. Ja sen jälkeen kun Ivarsson häipyi näkökentästä, mä olin aivan varma, että mä oon Södertelien kanssa kärjessä ja mä keskityin ainoastaan lyömään Mikke Velinin tuossa lopussa. Virheitä ei tullut, että se oli aivan reilu voitto Haakkarspoikkarina. Se vaihteli tuo johto aika paljon tuolla matkan varrella. Kuinka paljon te olitte siellä näköyhteydessä tuossa eri rasteilla? No, mä arvioisin, että jossain 5 kilometrin kohdassa mä olin päässyt Angelniemestä ja Trollhättanista eroon, niin alkoi edessä vilkkua Södertelien paita se tiheiköissä ja sen jälkeen jouduin juokseen aika pitkän pätkän ja tajusin, että se on myöskin Haakkarspoikkarina. Ja siinä oli aika tiukat paikat ja siinä vaiheessa kun sain kiinni Velin sekä Ivarssonin, niin jouduin vähän aikaa elpymään siinä takana ja kattelin vaan mitä pojat tekee. Sitten aina loppua kohti niin kuin pikkuhiljaa kiristin sitä omaa otetta ja
myöskin jos on mahdollisuus, niin vähän lyödä vauhtia siihen, että koska on lyhyet loppusuorat, että tulisi mahdollisimman pitkä kova pätkä loppuun. Oliko vauhti kova ylipäätään tänään reitillä? Kyllä, ruotsalaiset juoksee tosi kovaa jossain ryteiköissä ja nousuissa, että poluilla tai kalliolla mulla ei ole mitään hätää niiden kanssa. Tämä oli Rajamäen kautta aikaan komea sijoitus Jukolan Viestissä ja varmasti koko joukkue voi olla tyytyväinen. No mä uskon, että tää on ihan pakko olla tyytyväinen, että ainut mikä itseä harmittaa on se, että luulin, että voitettiin, mutta kai tässä on vielä tilaisuuksia, joka vuosi on aina Jukola. Ruotsalaisjoukkue Hakars Poikkarna voitti Jukolan Viestin ja tässä joukkueen juoksujärjestys Jukolan yössä Andreas Rangert, Bo Granstedt, Fridolf Eskilsson, Lennart Söderberg, Mats Granstedt, Lars Nordgren ja Johan Ivarsson. Ja sitten terävin kärki Jukolan Viestistä Hakars Poikkarnan jälkeen toisena Rajamäen Rykmentti 27 sekuntia kärjellä hävinneenä, kolmantena IFK Södertälje 39 sekuntia kärjen perässä, neljäs Sundsvalls UK 4.02 hävinneenä ja viidentenä Angelniemen Ankkuri häviötä kärjelle 4.06. Reino Kukkonen, annatko lyhyen päävalmentajan analyysin tämän yön Jukolasta? Miltä se sinun silmäsi näytti? Kilpailuahan tarkastellaan huippusuunnistuksen tasoa ja samalla tarkastellaan seuratyön tasoa, niin voi huippusuunnistuksen osalta todeta ilolla, että 10 kärkijoukkueen joukossa on 5 ruotsalaisjoukkuetta ja 5 suomalaisjoukkuetta, ja silloin kun suomalaiset ovat juoksemassa tämmöisessä tapahtumassa kuin Jukolassa kärkisijoista, niin se tarkoittaa myös sitä, että me juostaan myös maailman kärjessä. Näin ollen Suomi ja Ruotsi on ne kärkimaat, jotka kamppailee jatkossakin ykkösvaltikka-asemasta maailman suunnistuselitissä. Näin on 44. Jukolan Viesti ja 15. Venlojen Viesti saatu onnelliseen päätökseen. Järjestäjä Vehkalahden Veikko tarjosi 10 000 vierailleen upean suunnistusjuhlan. Rastiväen suuri tapaaminen Vehka Jukola on hyvin sopinut yhdeksi lenkiksi myös Suomen tasavallan 75-vuotisjuhlien ketjuun. Tämän vuoden Venlojen Viesti toi pitkästä aikaa voiton myös suomalaisjoukkueelle Kalevan Rastille. Näkemiin Vehka Jukolasta.